Niin kiva uida, eikö Kingi? Ja muut 2. No niinpä, mä en ole niinku pitkään aikaan uinut varsinkaan. Niin on superkivaa taas olla uimassa. Niin, sama. Ja sama täällä. No niin, nyt me tultiin tänne vuokratallille. Missä te kävitte? Poikien ja Tamman reissulle. No jaha. Kingi, missä sitä on luurattu? Mä en ole antanut lupaa lähteä minnekään. Sä olet vielä niin nuori. No me otin kuule orjien Tammojen reissulle senkin äiti. Sun pitäisi oppia kysymään. Missä sitä on taas luurattu? No kuule äiti Tammojen ja orjien retkellä ei kuulu sulle, se oli kiva. Mä haluan tietää sun äitinä, että onko siellä ollut vaarallista. Joten kerro mulle, missä te olitte. Äiti, ei siellä mitään ollut vaarallista. Me oltiin vaan uittopaikalla. Ja Krystallin, Nallen ja Kingin kanssa. Ja mä en ole enää mikään nuori. Kyllä mä nyt voin itse mennä vähän ilman lupaa. No hyvä, että siellä on sentään Nalle ollut mukana. Teidän touhuista kun ei ikinä tiedä.